mentiin, kun Konsta työnsi päätä sieltä pressusta tuossa matkalla. Mä ajan sieltä takaa tälleen vittu, että lähes sieltä tulee. Ihan hirveetä. Yhden pätkän koko ajan sillä oli pää, mäkin näin autoa asti ja mä ajattelin, että jos se yhtään lähtee, niin tulee sieltä enemmän ulos kuin puoliturpaa, niin on pakko keksiä jotain. Mutta sitten taas mä arvasin, että siinä käy niin, että jos me pysähdytään, niin sitten se ainakin hermostuu. Niin, että niin. tuli sellainen olo, että on vähän niin kuin vapakko ajaa. Aina täytyy päällä töötti pohjassa. Hirveet oli. Eikö Konsta syntynyt toukokuussa? Joo, 4.5. Joo. Hyvä. Eikö se 4 kuukautta sitten vai? Joo. Hyvä Konsta, hyvä. Koitakaa saada siltä, jos se pysähtyy, niin se yksi. Joo, kiitos. Mä mielellään olisi tässä, jos te rupeatte.